ne? Niin on ihan originelleja. Hei tämä. Tämä on tosi hieno. Niin on paukku. Huikeeta. Tässä on se hienompaa elämistä. En oo virittänyt. Suojella sit. Tässä on. Niin. Mahtavia upeita. No kun ne kaikki oli tässä isossa. Tuossa nyt ei oo mitään vaaraa. Mikä se tämä on? Se on iso kiinari. Tässä näyttäisi olevan sytytyslanka tuossa. Mut siinä on nopea lanka. Se oli Killer Bee. Minä en ollut tehnyt tota. Mä en tehnyt sitä. Eikä ollutkin Killer Mä Bee. en tiedä. Syöksy tolle äkkiä. Tässä on se lanka. Tossa lanka. Tämä on paukkuserpenttiini. Se oli paukkuserpenttiini. No se oikeesti oli paukkuserpenttiini. Tämä on vaikka. Nopea. Niin. Paukkuserpenttiini. Jossa oli munagranaatti sisällä. Tässä on tämmönen. Tuossa on lanka. Killer Bee. Hehe, tai ainakin Bee. Isompi. Hieno. Onko tuolla jotain ruikkuja tuolla toisessa lautassa? Tässä on jotain. Nää kuvaa ihan huvin vuoksi. Siinä noppealla. Toinen ei muuta sitten. Syttyy, mut se sammu. Heitetään tämä sinne. Hei, älä mene nyt. Tosi nopea lanka. Ei sitten. Hei tässä on tämmönen. Lämeneksi. Ei se palaa. Tässä on tommonen tosi lanka. Ei syttynyt. Anna olla. Ei oo kihiä. Nyt se syttyy se toinenkin sitten. Ei se syty. Anna olla niitten, jotka ei syty. Ne palkkaa hankkeen. Tässä on tämä. Minä annan nyt. Tässä on tämä. Mä annan nyt viristynyt. Tätäkään en oo viristynyt. Nyt tämmöstä en oo viristynyt. Melkein. Mut siinä on vielä lankaa hilleille ihan jonkun verran. Eikö loppu? Eikö syttynyt? En ollut tehnyt. Hieno. Strobe. Mikähän se oli? Strobo. Joo. Tässä? Lanka. Tässä on lanka. Lanka. Se on märkäinen tuossa. Joo, se oli hieno. Se oli kusi. Se oli hieno. Hieno kusi. Mikä se on? Tossa on langat. Noi on taas niitä pieruja. Niin. Näitä. Pieru. Hei, anna olla, se on.